Mä näin viime yönä unta. Mä olin siinä unessa Suomessa ja siinä oli kesä ja mä olin jonkun talon pihalla ja siellä oli muutama ihminen mun kanssa. Mä olin jonkun puutarhapöydän ääressä ja mulla oli kalenteri ja mä avasin sen kalenterin siinä ja kun mä avasin sen ja näytin sitä niille ihmisille, niin mä sanoin heille, että tässä on 2,5 kuukautta aikaa ja syyskuun puoleen väliin sille kohdalle on asetettu merkki. Jumala ei sanonut mulle, että mitä se tarkoittaa. Mutta mä tiedän, että aika moni muukin on saanut sanaa siitä, että syksyllä tapahtuu isoja muutoksia. Ja olen siitä kyllä samaa mieltä. Aika paljon Suomesta on nähnyt monena vuonna useita unia, mutta en ole koskaan aikaisemmin niin kuin kokenut, että jakaisin mitään sellaista, mihin liittyy aikamääreitä. Mutta tästä sain nyt pari kertaa sellaisen vahvistuksen, että nyt tämä täytyy jakaa. Ja totta kai me koetellaan kaikki, mutta ehkä koen niin kuin eniten sitä, että hei, nyt meidän pitää pysyä hereillä ja nyt ei ole aikaa mihinkään semmoiseen, millä ei ole oikeasti niin kuin painoarvoa ja merkitystä. Että vaikka on kesä ja on kiva niin kuin unohtaa kaikki, niin oikeasti Jumalan aikataulut menee eteenpäin ja hän on tulossa tosi pian takaisin, Jeesus tulee pian takaisin. Meillä on tällä hetkellä semmoiset ajat, että nyt on oltava hereillä. Nyt on oltava hereillä ja rukoiltava. Et onpa se mitä tahansa muutosta, niin kehotan sua, koettele, kuuntele mitä Pyhä Henki sanoo ja rukoile.